mun mielestä Roklaa mennään koko ajan kehityksessä eteenpäin ja varsinkin työturvallisuuteen on kiinnitetty huomiota, niin että kaikki pysyisi terveenä ja voisi hyvin. Suomalainen Rokla kehittää, valmistaa ja markkinoi sähkökäyttöisiä trukkeja. Roklan innovatiiviset trukit ja ratkaisut tehostavat asiakkaiden logistiikkatoimintoja. Markkinoiden paras käyttäjäkokemus on tuotesuunnittelun ydin. Tuotekehityksessä, tuotannossa ja automaatioliiketoiminnassa työskentelee yli 430 ammattilaista. Rokla kasvaa nyt voimakkaasti ja hakee lisää tekijöitä Järvenpään tehtaalle. Mä oon Kasvin Sanna. Mä oon sähköisten vastapainotrukkien kokoonpanolinjalla asentajana. Ja mä oon nyt ollut Roklalla kaiken kaikkiaan reilut 2 vuotta. Tässä on kokoonpanolinjalla niin erilaisia työtehtäviä. Pääasiallisesti on se, että laitetaan koneeseen kilkettä kiinni ja kone valmistuu siinä sit linjalla. Ja esikokoonpanoissa niin tehdessä niin pikkuhiljaa. Meillä on hirveän eri taustasta porukkaa. Mun mielestä on hienoa, että mulla on korkeakoulututkinto ja silti ei vierastettu sitä, vaan annettiin tekojen puhua puolestaan. Sitten meillä on myös hirveästi porukkaa ympäriinsä. Mä oon itse alun perin Raumalta. Tosi erilaista porukkaa, nuorta ja nuorekasta porukkaa. Meillä on jonkun aikaa tässä ollut noi lean-toiminnot, viisas-toiminnot käytössä. Mun mielestä on helpottanut merkittävästi uusille työntekijöille sitä tekemistä, kun kaikilla on selkeät omat paikat ja tavarat on niillä paikoilla. Ja siitä päivittäisestä, viikoittaisesta siisteydestä niin pidetään huolta. No, minä olen Koskelan Janne, Järvenpäästä 50V. Ja työskentelen asentajana Roklalla, ollut töissä nyt tällä hetkellä vähän vajaa 1,5 vuotta ja toimin esikokoonpanossa asentajana ja valmistelen trukkimalleihin öljysäiliöitä, kontaktoreita, polkimia, moottoreita, johtosarjoja ynnä muuta sellaista. Työ on mielenkiintoista ja vaihtelevaa. Joka päivä tulee vähän haasteita ja uutta opittavaa, niin se tekee työstä mielenkiintoista. Mun mielestä täällä on ihan kivoja, reiluja työkavereja, niin että aika nuorekasta porukkaa taidaan olla itse melkein vanhimmasta päästä tässä lähiporukoista. Ja apua saa silloin, kun pyytää ja tarvii, niin että kyllä niin kuin kaikki auttaa toisiaan. Tervetuloa! Huonoa huumoria riittää! Hitsaaja, koneistaja tai kokoonpania, tervetuloa meille töihin!